pitäisi kirkastaa käsityksiä arvioinnin eri tehtävistä. On eri asia arvioida osaamista ja siinä edistymistä kuin sitten oppimista, joka on vähän eri juttu. Ja jotenkin mä oon miettinyt sitäkin, että se ei ole vaan tämä arvostelusta arviointiin siirtyminen, mutta semmoinen aika iso muutos on tapahtunut opettajakoulutuksessakin, että meillä kai tällä hetkellä opettajakoulutuksessa opetetaan arviointiin liittyviä asioita aika vähän. Silloin kun mä oon saanut opettajakoulutukseni 90-luvun alussa, niin meillä oli tämmöinen evaluaatiokurssi, joka oli aika järkälemmäinen, mutta se antoi aika hyvät niin kuin pohjat sille, että mitä tarkoittaa arviointi osana opettajan työtä. Mutta nyt kun mä seuraan ja olen seurannut aika läheltä oman työni kautta opettajakoulutusta, tehnyt sitä itsekin, niin mä huomaan, että ihan semmoiset perustaidot saattaa jäädä hyvin ohuelle osaamiselle ja mun mielestä se rupeaa näkymään tuolla kentällä. Oppiminen, osaaminen ja arviointi on, mä aina kuvaan, että se on vähän niin kuin pyörä, joka on jaettu kolmeen osaan, että ne muodostaa niin kuin kokonaisuuden. Että jos siitä ottaa sen oppimisen palan pois, se pyörä ei toimi. Jos siitä ottaa sen osaamisen palan pois ja opiskelun palan pois, se ei toimi. Jos ottaa arviointipalan pois, se ei toimi. Et sen takia se on niin kuin yksi kokonaisuus, jota myös opettajan täytyisi omassa työssään tarkastella kokonaisuutena. Ja se arviointityö lähtee ihan siitä, kun opettaja rupeaa suunnittelemaan sitä omaa työtään. Ihan niin kuin nyt opettajat aina on suunnitellut oppimiskokonaisuuksia. Silloin kun tehdään tavoitteet, sitten mietitään sitä toteutusta, mikä tapahtuu luokasta jossain muualla oppimisympäristössä, niin se vaan ei toimi, jos se arviointi tulee jotenkin päälle liimattuna jälkeenpäin. Mun mielestä ehkä kaikkein semmoiset, tämä on ehkä triviaali ja yksinkertainen esimerkki, mutta mä aika usein törmään semmoiseen, että me esimerkiksi suunnitellaan ryhmätöitä tai tämmöisiä oppijakeskeisiä ryhmätöitä. Tavoitteet on mietitty, toteutus on toiminut tosi hienosti. Ja mitä me tehdään sitten sen jälkeen? Me ruvetaankin arvioimaan yksilösuorituksia. Sen sijaan, että me osattaisiin käyttää sitä arviointia työvälineenä ja työkaluna, niin että me arvioitaisikin esimerkiksi sillä kertaa oppilaan ryhmätyötaitoja tai ryhmässä työskentelemistä tai käytettäisiin vertaisarvioinnin menetelmiä niin kuin sen ryhmätyöskentelyn ja siinä saatujen tuotosten arvioimiseksi. Et jotenkin mä toivoisin, että me oltaisiin pian siinä vaiheessa, että suunnittelu, opetuksen suunnittelu, sen toteutus ja arviointi muodostaisi kokonaisuuden. Se ei ehkä ollut mulle itselle semmoinen suuri oivallus, mutta mä oon huomannut, että kun mä oon käynyt kouluttamassa jonkun verran tässä nyt ennen kirjan julkaisemista ja sen jälkeen, niin mä huomaan kyllä, että mä usein sanoin omasta oppilaistani ja opiskelijoista, että mä näen, kun yleisössä tai mä näen, kun luokassa lamput syttyy päässä, niin mä näen kyllä niin kuin opettajien ja rehtoreiden oivalluksia siitä, että hyvänen aika, että sitä oppimista, siis oppimisprosessia siinä edistymistä, pitäisi oikeasti tarkastella vähän eri näkövinkkelistä ja eri arviointimenetelmin kuin sitten sen osaamisen, joka on tietyn opintokokonaisuuden päättyessä tehtävää arviointia. Et sitä pitäisi tarkastella myöskin vähän niin kuin eri lähtökohdista. Ja mä ajattelen, että tämä on varmaan yksi sellainen asia, jonka mä toivon, että se niin kuin kentälläkin mietityttää, koska tätä kautta me päästään niin kuin sen edistymisen arviointiin ja siihen, että mitä se on oppimisprosessin aikana, että se on rakentavaa, ohjaavaa, oppilasta tukevaa. Siellä POPSin perusteissa sanotaan vielä jotenkin aika kauniisti, että solmukohtia avaavaa. Ja se on niin kuin sen oppimisprosessin aikainen arviointi. Mutta sitten kun me ollaan siellä oppimiskokonaisuuden päättövaiheessa, tai mikä se nyt onkaan, ei sen tarvitse olla päättövaihe, vaan jossain välivaiheessa, jossa pitää sitten miettiä ja katsoa, että kuinka se oppilas tai opiskelija on päässyt niihin tavoitteisiin ja mikä se osaamistaso on. Niin myös siinä kohti täytyy sitten miettiä, että no millä tavalla mä arvioin sitä osaamista. Ja tässä kohtaa mä ajattelen, että sen osaamisen arvioinninkin menetelmät voi olla hirveän monipuolisia. Meillä käydään Suomessa tosi paljon tämmöistä koekeskustelua. Ja mä ymmärrän kyllä, niin kuin, mistä se kumpuaa, että kokeita, ei kokeita. Mutta paljon isompi juttu mun mielestä niin kuin tämmöisenä
pedagogisena niin kuin muutoksena arvioinnissa olisi se, että me mietittäisiin, että millä tavalla, muulla tavalla kuin kirjallisella yksilösuorituksella, me voitaisiin ulosmitata sitä oppilaiden osaamista tai oppilaan osaamista. Ja tätä keskustelua mun mielestä me ei kauheasti käydä vielä tällä hetkellä. Se on aika monisyinen juttu. Ihan siitä syystä, että se on taas sitten meillä koulutusmuoto Suomessa, jossa on päättökoe. Ylioppilastutkinto arvioi, siinä arvioidaan kahta asiaa. Toisaalta sen kokelaan yksilösuoritusta, mutta sitten sekin myös mittaa sitä, että miten hyvin meidän lukiokoulutus toimii. Ja nyt ehkä se isoin solmukohta on siinä, että ylioppilastutkinto on jo vuosien ajan ollut menossa kohti kriteeriperusteista arviointia. Jos mietitään sitä, että millä tavalla ylioppilastutkinnon kaikki kokeet arvioidaan, niin se perustuu tämmöiseen hyvän vastauksen periaatteisiin, jotka on kriteereillä pistemäärittäin arvioitu. Ja kun mietitään näitä LOPS-perusteita, sekä 2000-luvun alun LOPS-perusteita että nyt näitä uudistettuja vuoden 15 perusteita, niin siellä ei ole kriteeriperusteisuudesta mitään. Siellä ei edes ole sanaa kriteeri. Ja se aiheuttaa varmaan kahdenlaista klappia ihan lukiokouluissa. Toinen on se, että opettajat tietysti joutuu sondeeraamaan sitä arviointitapojaan, arviointimenetelmiään aika monella eri tavalla. Mutta sitten kuitenkin kaikkien takaraivossa on se, että se ylioppilastutkinto on tietysti se, mihin opiskelijoita halutaan valmentaa. Mä luulen, että käytännössä hirveän monet lukio-opettajat käyttää vanhoja ylioppilaskokeita ikään kuin oman arviointinsa taustalla, jolloin me ollaan tilanteessa, missä ylioppilastutkinto ohjaa meidän arviointia, kun lukion LOPS-perusteiden pitäisi niin tehdä. Ja mä jotenkin ajattelen, että tämä on ihan käytännöstä tullut juttu. Että ei voi tavallaan syyttää opettajia, jotka haluaa varmistaa, että he arvioi ikään kuin sen päättökokeen kriteereiden mukaisesti, mutta ei mun mielestä voi myöskään syyttää ylioppilastutkintoa siitä, että se ohjaa, koska meidän LOPS-perusteet ei tällä hetkellä anna semmoisia työvälineitä opettajalle, kun niiden ehkä pitäisi antaa. No, se, mikä on ollut ihan selkeästi parannus aiempaan, on se, että siellä LOPS-perusteissa korostetaan myöskin ihan niin kuin perusopetuksessa oppimisen aikaisen, siis tämmöisen formatiivisen arvioinnin roolia ja merkitystä, oppimisen edistymisen arviointia yhtenä osana esimerkiksi kurssiarviointia. Et sitä mä pidän hirveän hyvänä. Ja sitten siellä on myöskin viitattu tämmöiseen monipuoliseen arviointiin, jonka mä näen, että se monipuolisuus tarkoittaa monta eri arviointikertaa monella eri tavalla. Se, mitä ehkä kuitenkin sitten siinä kaivattaisiin tueksi, on just se, että usein opettajat sitten kysyy, että no miten se oppimisen arviointi otetaan siellä kurssisuorituksissa huomioon. Ja se on taas sitten semmoinen oppiainekohtainen ja kurssikohtainen asia, mitä sitten paikallisestikin opettajat ja rehtorit joutuu miettimään. Se on taito, mitä pitää harjoitella. Et ei ne meidän pienet oppilaatkaan opi itsearviointitaitoja, mutta ei ne myöskään opi antamaan vertaispalautetta, jos ei sitä harjoitella. Ja samalla tavalla mä ajattelen, että työelämässä on kauhean tärkeää niin kun arvioida omaa työskentelyään, arvioida siinä omassa tiimissä tai ryhmässä työskentelyä ja sitten antaa rakentavaa palautetta. Et se on taito, mitä tarvitaan työelämässä kipeästi. Ja usein ehkä just se, että millä tavalla annetaan sitä kriittistä palautetta niin, että se ei mene henkilökohtaiseksi, niin siinäpä se taito on, mitä mun mielestä tarvitaan sekä niin kuin esimiestyössä, mutta myös ihan siis niin kuin tämmöisissä työelämätaidoissa. Mä koen olevani siitä huolimatta, että mä oon nyt hallinnossa töissä, niin mä oon kyllä ihan just tämmönen niin kuin koulumaailman sekatyöläinen. Ja mä ajattelen, että se arviointi on opettajan
toiseksi tärkein tehtävä opettamisen lisäksi. Et se arviointityö on sellainen, joka on asiantuntijatyötä ja sitä ei oikeastaan kukaan voi suomalaisessa koulutusjärjestelmässä muu tehdä kuin se opettaja. Tämä oli varmaan se yksi lähtökohta. Sitten toinen, mistä on tullut mulle hirveän läheinen asia, on tämmöiset niin kuin tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuteen liittyvät kysymykset. Ja niin kuin mä tuossa äsken ehkä jo viittasinkin, niin mua itseeni harmittaa hirveästi se, että mä oon aikoinani saanut kauhean hyvän peruskoulutuksen ja koulutuksen Suomessa. Tästä mun omasta maahanmuuttajataustasta käsin mä oon usein miettinyt, että ihan oikeasti mun elämä olisi varmaan hirveän erilaista, jos mä olisin syntynyt johonkin toiseen maahan kuin Suomeen. Et mä oon kauhean kiitollinen niin kuin siitä koulutuksesta, jonka mä oon Suomessa saanut, joka on ollut tasa-arvosta. Silloin joskus 80-luvulla, kun koulutus ehkä oli fokusoituneempi tasa-arvokysymyksiin kuin tällä hetkellä. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin mua jotenkin on puhutellut hirveästi se, että me kuvitellaan, että meidän koulutusjärjestelmä on vielä tasa-arvoisempi ja yhdenvertaisempi, mutta se ei oikeasti tutkimuksen näkökulmasta ole. Ja siitä syystä mä ajattelin, että tämä on semmoinen asia, johon mä haluan paneutua ja perehtyä näin niin kuin opettaja- ja koulumaailman näkökulmasta niin, että meillä olisi enemmän työkaluja tähän arviointiin. Kyse on ehkä aika monisyisestä asiasta, joka on mulle paitsi niin kuin tutkimuskohde, niin se on myös ehkä tunneasia tietyllä tavalla. No mä toivon, että siitä ei hyödy vaan tutkimusmaailma ja jotkut hallinnon ihmiset. Mä oon yrittänyt kirjoittaa sen niin, että se kohdentuisi opettajien arkeen. Mä voisin kuvitella, että kouluissa esimerkiksi johtokuntien vanhempain edustajat, jotka joutuu aika nopeasti ottamaan haltuun isoja asioita, vois myöskin hyötyä tästä kirjasta. Ja tietysti sitten ehkä opettajaksi opiskelevat on semmoinen ryhmä, joka saattaisi hyötyä tästä kirjasta, koska tässä maalataan vähän niin kuin isompaa kuvaa suomalaista arviointijärjestelmästä siitä, mihin se perustuu, mitä on eettinen, monipuolinen, oikeudenmukainen arviointi, mutta kyllä se menee sitten tietyllä tavalla myös niin kuin spesifeihin yksityiskohtiin. Se, mitä mä myöskin olen toivonut, että tuo mun kirja avaa, on se, että tarkoitus ei ole vain osoittaa näitä arvioinnin ongelmakohtia, vaan tuoda myös ratkaisuja siihen, että millä tavalla näitä arvioinnin haasteita voisi lähteä käsittelemään. Jokaisen luvun päätteeksi on tämmöisiä vähän niin kuin ajatuksia herättäviä pohdintakohtiakin, että jos esimerkiksi kouluyhteisössä halutaan yhteisesti työstää joitakin semmoisia asioita, jotka koetaan tärkeäksi, siinä on toivottavasti myös työvälineitä siihen. Thank you.